Anylo tässä, terve ja tervetuloa Sky Factory 3 osaan 16. Ja täällä on meidän alakerta tällä hetkellä, niin kuin näkyy, niin ollaan kaikenlaisia kasveja laitettu kasvamaan, niin kuin kobalttia, manylunia, mitä Tinkerin tulossa tarvitaan, ja tehty niihin reseptit täällä. Mä en ole nopeita kertaa, että mitä jaksojen välissä tapahtunut. Dark Steel on olennainen juttu. Dark Steelistä niin sen verran, että sitä tarvitaan sellaiseen materiaaliin kuin Reinforced Obsidian ja tooltipissä se näkyy, Witherproof. Eli tässä jaksossa tapetaan Witheri tai kuolla yrittäessä. Okei, mutta miten meidän platformin teko? Siellä on jo pikkusen tehty. Joo, pohja olisi valmiina. Joo, mä tajan ensimmäisenä tehdä kuitenkin puffata tomu aseen. Ja ukon syömällä leipää. Ai niin joo. Oot sä taas lyönyt mua? En. Oot. Sä rontti, et malta vaan syödä. No ei. Enpä niin. Katotaas. Tehdään se ensin kultablokki. Nyt täytyy katsoa, että muistako mä oikein. Huomasin tässä muuten, että meidän aseissa on myöskin sitten toi leveli, että kuinka paljon me ollaan käytetty sitä. Heitetäänpäs toi. XP-leveli. Niin. Joo. Ollaan klumsia vielä. Niin ollaankin. Miksi mä en muista, miten tehtiin ykköstierin toi modifier-lisäys? Eikö se mukaan ollut kulttablokkia? Toi... Hetkinen. Yritätkö sä epärehellisesti lisätä itsellesi tehoja sinne? Joo. Tai ei se ole epärehellisesti, kun se on silleen hallitusti. Niin sä teit tuon samanlaisen kuin mulla on. Joo. Koska Häh? Laitanko mä vaan väärin slotteihin? Jos mä laitan ton ja ton. Error. No modifier found for block of gold. Kun aikaisemmin se oli silleen, että kultablokki kun laitettiin, niin sit tuli toi. Niin. Lisää modifiereita. Onko tää nyt jotenkin muuttunut? Äkkiä pitää katsoa kirjasta luntata. Modifiers. Just ihan samaa rupesin tekemään. Koska niitä sai lisättyä aikaisemminkin. Mut ei tos nyt sanota kyllä, että muuta kuin noi. Tää on tyhmä juttu. Mä olisin halunnut tähän vähän juttuja. Itse eikä ihan vähänkään, vaikka paljonkin. Tää on todella ärsyttävä. Kun mä mietin, että okei. No sitten, jos kerta toi ei toiminut, niin sitten mä kokeilen toista. Näitä 8. Niin olisi se, jos vaihtaisi sinne paperia sitten. Ei se mene silleen, kun mä päästään tosta ensin enchanttaa yhden omenan. Se on halpa resepti ja kultainen omena. Ja siellä oli kultainen omena ennestäänkin järjestelmässä. No katsotaan, jos mä saan sillä, niin sä saat käyttää se. Vai onkohan se järjestelmässä? Mä nyt tän tossa nopeeta lunttasi, että ilmeisesti toi resepti on jossakin kohdalla mennyt ottaa pois. Ei vieläkään. Ootappas.
Enchanted Golden Apple. Onks tääkin nyt muuttunut? Ei, pitäisi olla. Kyllä tuossa on Enchantti. Katsotaan, onko tälle toista reseptiä. Enchanted. Golden. Enchanted Golden Apple. Ei tollaista etes löydy, niin. Golden Apple. Tiedätkö muuten mitä? No. Toi Heading niin. On semmoinen modifier, että enemy strop the heads. Joo, tiesin. Eli tollahan me saadaan sitten niitä headejä, jos tarvii niin paljon kuin haluaa. Joo. Mä nyt sanoisin, että mä olen äärimmäisen pettynyt. Mä sanon buffata tätä mun asetta, niin kuin, hetkinen. Ei, kun se tooltippi näytti tosta. No, siis buffata enemmän, mutta ei tää nyt vaan. Tää täytyy kaavella jaksojen välissä. Niin sä oot heittänyt mulle noi, joo. Mä vaan nyt lisään tähän sharpnessiin ja, ai niin, sit mä laitan se yhden jutun. Eli otetaanpas nytten, tosta bone mealia tarvitaan noin, sitten tarvitaan dirtti. Ja sitten tarvitaan rotten flesh. Noin, graveyard soilia. Katsotaan sitten tonne uuniin. Uuniin. Tehtäisikö me tossa uunissa, että täällä on hyvää materiaalia. Niin kuin näkyy tooltipistä, niin heals undead. Ja sitten kun se paistetaan, niin hurts undead. Tuli consecrated soilia. Ja sen mä laitan nyt ekana. Katsotaan onnistuko tää. Aika pikkunen puffi. Mut näitä menisi enemmän. 23. Hei, onkohan meillä jossain järjestelmässä niin Rotten Flesh tuolla. Täytyy olla monta stackillistä. Pitäis olla täynnä. Joo. Mäpä se olisi ollut vielä lähempänä tuossa noissa laatikoissa. Niin se varmaan olisi ollut. Eli toi, sitten dirttiä ja bonemiiliä, laitan noin ja sitten laitetaan kyllä tonne toiseen järjestelmään. Katsotaan, että jos tää vähän nopeemmin, tää muistaakseni oli, eikö tää... Oletko sä muuten Ender Boatsia muistanut tehdä itse? En oo. Mäpä lähden nyt rakentaa tota platformia sillä aikaa, kun noi paistuu noi yhdet hiekat, niin mitkä antaa damakee undiksia vastaan ja mä tarkistin, että Witheri on undis. Kauheeta, kun tää on kaukana. Hirveetä. Oh. Siirretään lähemmäs. Tuo blokki ei välttämättä tarvinnut olla tossa. Paikkaan. Kyllä. Hakkaa. Vein mainaa. Se on oikein. Elikkä tohon, tossa, siirrän sua. Noni. Olisikohan vielä pitänyt tehdä kierros tohon ympärille, että siinä olisi 3 blokia verran. Hetkinen, kuinkas korkealla mä nyt oon? Riittävän korkealla. 3 blokkia, 4 blokkia ja nyt katso. Kyllä tästä aika isoa tulee. Siis tää on ihan ylimitoitettu, mutta en mä tiedä haittaaks. Joo, ei mua ainakaan. Joo, se on hyvä. Eihän sulla tulee soihtuja muuten? On. Onko sulla paljon?
nopeasti. Hyvä. Sun homma on valaista tää sitten, kun ollaan donne. Sullakin osoi. Jee. Niin, mä ajattelin, että tehdään tää bassin puolelle seinä tää kiinteeks, niin sieltä ei vahingossakaan niinku ylimääräisiä juttuja lentää tuonne bassiin päin. Ja sitten tää muuten tänne tulee rakoset, mistä me päästään ne kiemurtelemaan. Olisiko semmonen hyvä pläni, perhana. Tää vähän nyt, siis tää Living Armor, niin kiva, että hyppää korkealle, mutta sit vaan liikkuu niin liukkaasti, että henki lähtee. Joo, joo niin kyllä, hyvä idea, että pistää tää umpeen. Mä vähän ounastelinkin sun suunnitelma. Onks tää nyt hyvä, että tää on näin iso? En mä tii. Eiks isompi ole parempi? Niin, joutuu menee sisälle lyömään. Joo, sisälle mennään ilman muuta. No niin, sitten Builders Wandilla. Hei, tsi, riittääköhän mulla tähän katoon tekemiseen? Mulla on tossa lisää vielä. Riittää. Sä heitit mulle soihtuja, niin mä saan valaistua tän. Pannaanko tää yläosa nyt umpeen? Niin, että noi, täältä mahtuu alta menee, mutta joo, voi laittaa. Miksi tossa on kaksi kerrosta tossa takaseinällä? Mä epäilen, että tää Helekatin Vande on tehnyt juttuja. Eli siis minä on tehnyt juttuja. Se voi olla, että joudutaan kolkuttelemaan. Mä pahoin pelkään, että näin käy. Ei oo symmetrinen. Hyi. Ei sillä esteettinen häiriö. Meneekö toi millä leveelillä pitää olla työkalu? Timantilla ainakin voi olla stiililläkin saa. No mä pääsin veimaan, jos tää lähtis nyt koko tolppa tästä. Joo, se voisi olla ihan hyvä idea. Oi hitto. Lähtikö stiilillä? Lähtee. Mä otan sen ylimmäisen blokin. Joo. Joo, en tiedä. Mielestä... hyvä. Sä otit sen blokin, niin mä ajattelin, että nyt tippu mullekin. En kattonut yhtä. Lopetin hakkaamisen samaan tien. No niin. Okei. Okay. Onko tää nyt niin kuin lähestulkoon valmis? Tää on täydellinen. Sitten lähdetään vuoleen pyssyt kuntoon. Paitsi että sä käytät kaikki modifierit sun aseesta. Kaikki kolme. Se luultavasti sanoo tooltipissä, että ei ole modifiereita. Ei se sano mitään. Se on oikein. Sitten kun... Tästä tota noin. Tossa lukee tossa Pone Tool Rodissa Modifier 1.1. Joo. Joo, mulla täältä 10 ekstra tämä kee undiksi. Miks tähän noin teki? 10, sehän on paljon. Joo. Miten semmosen saa? Laittaa tommosta hiekkaa, mitä tein tossa äsken. Semmosta consecrated soilia. Olisiko tää nyt 26 sitten undikseen? Ja sitten tässä damage nousee, mitä enemmän tapetaan undiksia. Se, että looting olisi ollut ehkä ihan ok, jos tätä käyttää noihin vitreihin, mutta niitä vastaan ehkä voi tehdä paremmin. Mitä siihen tuli? Dirttiä, ponemiilia?
Rotten Fleshia. Mutta mä kaivapas järjestelmästä konsek. Mutta sä käytit, jos sä laitoit tota, noin kolmesti, niin noita kolme stäkkiä netherquartsia, niin sä et enää saa puffattua niin sinne. Niin joo, totta. En mä sitten tarvii. Noniin, onko sulle tota noi Witherskullit jossakin? Järjestelmässä. Okay. Ja Soul Sandit on... Mitä? Niitä joku kolme. Witherskullia. Onko sitä käytetty jonnekin vai? En mä tiedä. Ei, tietääkseni. Kyllä niitä enemmän pitäisi olla kuin kolme. Jumaan kekka. No ei se mitään, saahan se yksi tehtyä. Mut sit meillä oli tosiaan semmonen ongelma, että joku oli käyttäneen meidän Soul Sandit. Mitä, olisiko sitä tarvinnut jonnekin vai? Joo, sitä tarvitaan Witherin tekemisen. Olisit heti sanonut. Heti sanoin, kun huomasin, että ne oli käytetty. En mä muistanut tosiaan, että Nether Quartzia kaiveltiin. Laitoksia tulemaan lisää? Laitoin vähän. Nyt mulla on 12. Kipitäppäs perässä, niin lähdetään katsoa, että... Ai niin, onhan täällä soihtukin keskellä. Toi kyllä häviää tuosta mäkeen, mutta ei se mitään. All right. Totta, niin sä et ole tehnyt Witheria aikaisemmin. En. Niin, kerron, että mä laitan ton noin ja laitetaanpas toi kivi toho. Ja nyt kiipeet tähän päälle ja laitat kolme päätä rinnakkain. Ja jää sitten kattoo, että mitä tapahtuu. Ne päät on sille järjestelmässä. Mä luulin, että se on... en mä ottanut. Mä käyn hakemus. Joo, katsotaan saisinko... jekutettua sen verran, että tota noin, niin. Kaikki on varmaan nähnyt, kun Witheri tehdään, eli sehän posahtaa kunnolla, kun tuossa se alku tulee, niin. Onko sulla muuten leipää mukana? On. Hyvä, että jos tulee nälkeä ja tarvii syödä kesken taistelun, niin se on paljon mahdollista, että tulee nälkä. Rinnakkain kolme päätä. Joo. Siihen, niin se alkaa sinne pikkuhiljaa tulemaan. Mä katson tästä näin, niin se on periaatteessa semi-turvallista siinä alkuun kattossa. Ja mä lähden karkuun nyt. Oli ihan kiva pushback. Oliko? Soihdutkin näköjään lähti. Tappanut tän kohta. Pyhittä. Nälkä tuli. Jee. Witheri tapettu. Noni. Sä taisit saada Netherstar. Itse asiassa mä sain Netherstarin, Grumpstarin ja Epic Shader Crappagin. Okei. Loistavaa. Hei. Niin. Mä voisin heitellä sulle noin. Älä tässä heitä, kun ne kuitenkin tippuu tonne alas ja sitten meitä harmittaa. Näet minkälaisia on. Joo. Mutta nyt oot tappanut Witheri. Jee, se oli hienoa. Joo. Tommo. Periaatteessa tuohon platformiinhan voisi rakentaa sille, että yhden blokin korkuiset kaiteet, niin se knockback ei sitten tipuuta. Semmoinen sit minor se retsku. Roppas tota Supremium Essence, eli sitä viimeisen, vitostieri Essence. Loistavaa. Kaksi kappaletta, mutta silti. Joo. Totta. Mä melkein sanoisin, että tehdään se... Krystalli. Kyllä. Ehdottomasti. Eli Master Infusion
kristalli. Tässä on ongelma se, että nyt tietysti olisi... Niin mitä? 5 Supremium Essence? 2. Niin, 2. Okei. No hei, tehdäänkö työjärjestysjuttu, että teepäs sä puuttuvat 2 Supremium Essence, niin mä lähden katsomaan noita pekoneita, koska me tarvitaan 3 pekonia. Eikä ihan mitään tahansa pekonia, vaan tommosia epic pekoneita. Mitäs jos avaat sen säkin sit nyt tässä vaiheessa? Ai niin, onks se pekonisäkki? Se on tuolla arkussa. Se oli siellä arkussa. Hei, se voisi olla ihan älyttömän hieno juttu, koska oliko meillä possunlihaa? Oletko possuja lahdannut? Sä sanoit, että meillä on possunlihaa. Okei, no sit meillä varmaan on. Ainakin jossain vaiheessa, oota. No mä aukasen possusäkin. Ei, kun meillä on big chunkia. Arvaa mitä? Mä laitan paistumaan 4 possunlihaa. Hienoa. No oli siitäkin jotain hyötyä. No oli. Noniin. Joo. Kun siinä on se, että noita värejä tarvii olla ja mitä punainen, oranssi, keltainen, vihreä, syan, purple ja magenta. Mitkäköhän ne värit oli? Punainen, oranssi. Okei, elikkä punainen, oranssi. Sitten. Syöani saatiin siitä kaktuksesta. Ei, mä saan noista botanian kukista. Keltainen, vihreä ja syöani. Niin joo, kun niitäkin on niin paljon. Keltainen, vihreä ja sitten syöani. Ja. Mikäs purple ja magenta. Elikkä magenta ja purple. Noin. Sitten katsotaan toi botaani. Eli sä tarvit pelkästään niitä punaisia. Joo. Pestle. Katsotaan löytyisikö, oliko se pestle, kun mä... Pestle. Hyvä. Muistin oikein. Niitä on nyt 25 järjestelmässä. Okei. Jei, tuon. Katsotaanpas nyt sitten. Kolme. Ai että kun niille siemenillekin saa reseptin tehtyä. Sanoppa muuta. Noin. Sitten kristalli. Katsotaan tosta noin. Epikki pekoni. 1, 2. Häh? Punainen. Missä minun punainen? Eikö vai käyttikö sen nyt, että jonkun toisen väri? Noin. Ja noin. Ja... Tehän toi vielä. Ähä. Arvaa mitä. Kerro. Tää resepti ei toimi tässä versiossa. Ei tullut tämmöstä kristallia, mikä mulla on kädessä. Hei, me saadaan nyt automatisoitua kaikki. Kun vaan tekee tuolla Master Infusion Crystalilla. Mun pitää heti mennä niinku... Pakko master, tota... Master. Ei kun alakers. Mä voin kakkostasolla. Meillä on liikaa tasoja kuin 3 tasoa. Eli katsotaas nytten. Hei, eikös se nyt ollut toi Solium Ignotti, millä toi korjattiin toi dakke? Eikö se ollut? Miksi mä saa korjattua? Sä et yritä tosissas. En ihan selvästikään. Expa on ja
Expa on. Mystikalla. Nyt olen hämmentynyt. Noin. Ja sitten. Noin. Supremium. Tiedätkö muuten mitä? No. Nyt mä heräsin yhteen asiaan. Mehän kohta saadaan lentokyky. Niin. Sitä mäkin just ajattelin, että kun saa tehtyä ne automaatilla ne jutut. Jep. Joo, mä yritin korjata sitä väärässä paikkaa. Nonni. Siis et korjannut Anvilissa? En korjannut Anvilissa, kunnes vasta sitten ymmärsin kokeilla. Joo. Niin kun. Joo. Saako se tohon Dackeriin sen modifieri? Looting. Niin looting on, mutta siis ei saa muita. Ei välttämättä. Mitä sä olisit, halunnut sen PHD-ängiin, niinkö? Niin. Joo, ei, kun se on pelkästään niihin Tinker's Toolsin aseisiin. Okei, no sitten ei. Mutta sä voit ihan hyvin tehdä vaikka miekan, siis se cleaverissähän on siinä isossa. Niin kun teet sen iso teräisen miekan, niin se on siinä automaattisesti. Ei, mutta mulla on toi soulimedakkeri, niin siinä on lootin kolmonen. Niin, mutta kun teet semmoisen vielä tehokkaamman peheadin aseen Tinker's Toolsissa, niin sä saat siihen lootin kolmosen ja sitten se katkoo vielä päät. Ja... Niin, eli tuo cleveri. Just se. Tehdään cleveri. Eikö tehdä näin, laita järjestyksessä. Noin. No niin, katsotaanpas. No hyi. Eihän tää nyt silleen ihan heittämällä mennykkä. No. Perhana. Tämähän vaatii tota noin niin... Niin. Menee netherstari per osa tähän harniskaan. Aa, no sitten ei ole ihan heti tekemässä. Tai täytyy sanota, että näitä reseptejä ehkä tarvitsisi katsoa, mutta joo. Yllättävän kallis resepti. Mut siis onhan tää nyt ihan timanttia. Hei, ootko mitään siemeniä niin opettanut tohon järjestelmään vielä? En ole Joo. mitään siemeniä, Joo. koska ei ole ollut sitä... Niin, mutta en ole, siemenissä on toi Basecrafting Seed, niin tämähän on toi Prosperity Shardia pelkästään. No joo, en ole silti vielä tehnyt. Itse asiassa näitä pitäisi tää Prosperity Shardien reseptikin opettaa tohon. Autotulsi. Patteri nyt loppu. Kyllä. Noin, laitetaan 10 patterinia tulemaan. Koska se ei olisi mikään vaikea juttu. Elikkä sitten... Joo. Noin. Mut ihan selkeästi, niin tosiaan... Meidän täytyy tehdä, mä voisin kans tehdä sen cleaverin. Ja sitten pitäisi lähteä käymään sillä netherissä. Joo, sä et ole varmaan näyttänyt sitä no, ei. Paikkaa vielä, niin se on ihan mielenkiintoisen näköinen tällä hetkellä. Se ei ole ihan sama, mihin on totuttu. Okei. Okay. No niin, nyt me järjestelmä osaa myöskin tehdä kaikki siemenet. Ja nuo siemenet oli sellainen, että sen olisi voinut tehdä jo aikaisemmin, mutta ei ole tajunnut. Sitten mä sanoisin, että me tehdään kraftareita silleen, että laitetaan tähän useampi kerros
saadaan enemmän, koska nämä alkaa jo melkein täynnä. Aa, sellainen, mitä en muistanut esitellä viimeksi, hetkinen, ei kun se on tuolla kolmoskerroksessa, niin katsotaan ensin, kun täällä katossa menee mielenkiintoinen kaapeli. Se menee tonne, ja menee tonne, ja tonne asti. Katsotaan, mä hyppän. Ei ottanut tuohon, niin kuin näkee, niin siellä on external storage. Niin sillä saa ihan minkä tahansa storagen kytkettyä tuohon järjestelmään, kun lyö sen siihen kupeeseen. Ja sitten mikä tuolla noissa storagelaatikoissa on, niin on tuommoinen kuin drawer controller. Ja käytännössä siihen tungetaan tuolta ylhäältä tavarat, menee putki, niin se automaattisesti laittaa näihin laatikoihin. Ja katsotaan taas toi kontrolleri ohje, drawer controller, se aika simppeli tehtävä, komparatorit ja sitten vähän tauhkaa tuohon ympärille, se on helppo. Niin käytännössä mitä sillä nyt sitten saadaan, niin on toi. Niin kun näkyy puut ja kaikki, niin on täällä jo valmiin. Mutta mä lähden nopeeta käymään siellä Netherissä. Kuoleeko mä saman tien, kun mä menen sinne? Et. Onko erittäin ihan turvallista. Erittäin turvallista. Eli henki pois välittömästi. 50 blokkia pysyt hengissä. 50 blokkia. Varmuudella. Ellet lyö possumiehiä. Okei. Joo. Niin kuin näkyy, niin voidia se tämäkin on. Possumiehet. Täällä on miljoona possumiehistä vastaanottamassa. Niitä on paljon. Joo. Tiedätkö muuten, mitä myös pitäisi tehdä? Pitäisi toi... Niin. Tehdä noita... pitäisi tehdä botaanian. Niin se, että ei syty tule. Itse me ei voi seuraavassa jaksossa kyllä niin aika pitkälti sitä botaaniakin lähteä katsoa. Hyi, kun näitä on paljon. Täällä on joku tappava. Kuule, netherskeletoni oli laakiavaina. Hei, meikäläinenkin on muuten kohta laakiavaina. Joo, kyllä ne tekee damakeekin siellä. Eikö, on toi hyi, kun näitä spavnaa paljon. Inhottava paikka. Mulkosilmävitheri. Niin, niitä siis spawnaa siis viereen, ei ole niinku mitään rangeet, mihin niitä spawnaa. Joo. Eli tää vaatii selkeästi, niin. Mä ainakin haluaisin sen botaniasta sen hetkinen pendantti, että ei syty tule. Mä pelkästään sitä botaniakin pitäisi lähteä eteenpäin viemään. Okei, mutta se oli pikavisiitti Netherin ja me tehdään tossa paremmat aseet. Musta tuntuu, että me kyllä aika pikaisesti, niin sit kun niitä Witherin päitä on saatu, niin me istutaan kukkia tuohon meidän kukkapenkkiin, että ei tarvitse tuolla enempää juoksennella. Ei, kun joo. Niitähän pitää tällä Solium Duckerilla hakata. Kyllä. Niin, koska että ne ei muuten tipuu tästä just. No siellä meille homma. Varmaan tunti pari, ellei enemmänkin. Mutta tässä vaiheessa kiitoksia kaikille Witherin tappamisen katsojille. Se meni yllättävän hyvin ekaksi yritykseksi ja ei oikeastaan muut. Jos tykkäsit jaksosta, niin tökätkää plussapeukkua ja ei muut. Se on seuraavan kerta. Moi!